No niin, se on Torsti 56 täällä. Jatketaan tätä pelailua näillä selviytyjillä murhailla omilla perkeillä. Emme vieläkään me ei vaan laita aina nimeksi niinku sen tietyn tyypin, mikä on vuorossa. Niin emme mitään niinku toksikkiä tai jädettiä lähde niinku hakemaan. Että käydään mekin perkit läpi, eli ensimmäinen on adrenaliini. Se tarkoittaa sitä, että me jos on loukkaantunut loppuissa ja viimeinen generaattori käynnistyy, niin se me hiilan niinku yhden health statein ja sitten me saan 150% boostin 5 sekunnin ajaksi. Ja se aktivoituu vasta silloin, kun viimeinen gene on käynnissä. Tai murhaaja laittaa sen hatchin kiinni, jos on viimeisen vielä makaamassa maassa. Sitten on sprint bursti, eli heti kun lähtee juoksemaan, 150% boosti ja se kestää 3 sekuntia se boosti. Ja tässäkin on 40 sekuntia, kun tää on kolmas taso, 40 sekuntia cooldown. Ja sitten, tai exhausted, 40 sekuntia. Ja sitten on quick and quiet, eli me jos meidän kaappiin, niin ei kuulu mitään ääntä, jos me menen nopeasti. Ja tää triggeröityy joka 20 sekunnin välein, että ei pysty niinku koko ajan mennä. Otetaan vihreä medkitti, 24 chargesia, hiilausnopeutta. Ja sitten 12 chargesia lisää ja sitten 8 chargesia ja vähän healing speedia vielä isommaksi. Siinähän ne oikeastaan kaikki ja lähdetään hakemaan peliä ja katsotaan mitä tästä tulee. Ja sitten mennään heti käyttämään sprint burstin. Ihan kun me kuulisi täällä hex-totemia ääni. Normitoteemi. Normitoteemi näköjään. Mä en kyllä tiedä yhtään mikä se murhaaja on. Ui, nyt lähti ruini. Ai saatana. Tuo oli nopea ruini. Huhhuh. Ai me on näköjään täällä tois pääs. Fuck. On sun Billy? Okei. Okay. Koska mun pitäis päästä tästä juoksemaan. Johonkin. Ai vittu, se jäi heti uudestaan kiinni. No ko, sekään ei onnistu enää. Jep, se vaan jahtaa sitä koko ajan. Tossa olis toteen. Noin. Joo, tuolla yhdellä onhan selvästi taskulamppu, koska se totaka ei nostanut heti, se katto vähän tosta ympärille, että onko se tyyppi siellä. Sillä aikaa kun tuo koukus, niin me saa tän korrittu. En kyllä saa, se tulee tänne. Jaha. Lähti takas. Ei, nyt se tulee sieltä. Vittu, tää on saatana viimeinen gene, mikä tossa. Juokse. Ei vittu, mä en saanut blokattua sitä. Ei saatana. Me koitit blokkaata sen, mutta en saan. Mitä tää tekee? Mitä tää tekee? Vittu, me oltais saatu tää käyntiin.
Ei se halunnut lähteä tänne peräisen. Lähti kattoo ton geneen heti alkuun. Ja on se vielä mun peräs. Jumalauta. Joo, sieltä se tulee. Ah, me pääsit tosta. Oh fuck. Se meni väärään suuntaan. Oh, se meni väärään suuntaan. Ei vittu, jos se ei lähde karkuun, saatana, kun me on just hatchille. Nyt se lähti. Hyvä. Huhhuh. Ensimmäistä pelistä sen tää selviyty. Joo, no nyt kun selviydyttiin ensimmäisessä pelissä, niin me voisin toisessa pelissä sitten, eli tässä, niin ottaa vähän riskimmin, että en enää lähde tolleen niinku piileskelemään. Tuo ensimmäinen peli tolle, me kuitenkin halusin vaan selviytyä. Niin. Tässä lähtee johonkin. Ei oo ruini täällä. Vittu kun me ei oo kävele, koska mä en halua käyttää mun sprintpursti ennen kuin murhaa tulee mun luokse. Ja mä en tiedä yhtään vittu missä se vittu ruini voisi olla. Jaha. Ai se on Cold Face. Coast face. Päästiin käyttää Quick and Quietkin. tuo meni itse asiassa aika hyvin. Nappasin niinku tollasen. En edes ottanut hittiä vaan. Tolleen niinku. Pelastin sen vähäksi aikaa nyt ja annoin sille vähän lisää aikaa. Me voi alkaa korjaakin ne. Mitä vittu tuo yks vaan seisoo paikoillaan tuo? Ei jumalauta, se on vaan tullut tänne, saatana. Se on vaan tullut tänne vittu. Afkaamaan. Tällainen peli sitten. Ai, tolli. Fuck! Vittu se tulee saatana vastaan vittu. En tiennyt yhtään saatana. Nyt koittaa käyttää tää Quick and Quiet. Ei vittu en käytäkään, kun me ei käytä sit tossa palletilla saatana. Ai! Vittu. Mä tullaan häviämään tää peli. Missä on? Missä on? Ai vittu se näki villi, hei saatana. Oh. Vittu se nappas mun. Ai. Nää mut taas löytää ruin.
Vihdoin, saatana. Vittu, tuot meni kauan. Ei, kun vittu ne hiilaa toisiaan siellä. Ei, helvetti. En löytänytkään. Me toivon, että se lähtee väärälle portille. Mä en tiedä, lähtikö se väärälle portille. Vittu! Se ei lähtenyt väärälle portille! Ei! Mielu oli, että se laittaa tuolta jostain pellolta sen vitu hatchikin. Me katsoi tuonne vitu pellolle päin, saatana. Se laittoikin se saatana tosta mulla takkaa, saatana. Eli se hatchi oli varmaan jossain vajalla tai lähellä sitä, missä se Bill oli koulussa, veikkaisin. No, vissiin yhtä hyvät pistet kuin viime pelissä tuli. Vaikka tällä kertaa en edes selvinnyt. Ja hyvin me pelattiin ottaa huomioon, että meillä oli yksi tyyppi, mikä vittu afkas koko vittu matsia. Ja sellain pelattiin ihan hyvin tuo peli. No, tietysti joo. Tässä oli vielä Cloudy Party streamer kaiken lisäksi. Joo. No, eiköhän siinä ollut nyt kaikki tällä kertaa. Tässä oli Megillä sitten nämä pelit. Ja seuraavaksi sitten en tiedä, kenellä me pelaa selviytyy. Sitten pitää katsoa, kenellä jaksaa tossa sitten pelata. Mutta siinä oli kaikki tällä kertaa. Nähdään seuraavassa videossa.